Nimenomaan sanottu, että tästä ei saa puhua, näistä asioista ei saa puhua eteenpäin ja estetty viemästä viranomaisille. Niin kuin Josefinakin sanoi, että tästä asiasta ei sitten saa puhua muille. Mutta tietenkin minä että tämä ei missään tapauksessa pidä paikkaansa. Mutta en tiedä että jotain yksittäistä tapausta, en tiedä. Mutta missään tapauksessa ei kielletä, jos joku on vaikkapa raiskauksen Meillä on ollut lehdissä jo kauan aikaa, jossa nimenomaan sanotaan, että pitää kertoa viranomaisille lasten, seksuaalinen hyväksikäyttö ehdottomasti viranomaisille. Siitä aivan ehdottomasti. Et ei, ei minkäänlaista jakoa, että niitä yritäisiin salailla. Mm, mutta tota, äh...